Tervehdys. Hei, ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä kertaa ei jäädäkään fillaripäiväkirja fillarikellariin, vaan otetaan suunnaksi Kivenlahden pyörähuolto. Ai no miksikö? Mulla on ollut vähän ongelmia ehkä löytää semmoista oikeaa ajoasentoa, ja miten se on mulle realisoitunut on se, että sormet meinaa puutua lyhyelläkin lenkillä. Niin mä lähdin vähän etsiä apua siihen, joten mä varasin Kivenlahden pyörähuollosta Bike Fittingin. Niin lähdetään kattoon, saadaanko me siellä ruuvattua dude kuosiin. Jotta saadaanko satula oikeaan korkeuteen ja mikä on satulan oikea kulma. Mikä on satulan ja ohjaustangon välinen matka ja kaikkea siltä väliltä. Niin toivottavasti ne kaikki selviää tuolla. Ja tästä on jonkun verran pitkä video tulossa, niin kato toki, koska niin on täydellinen infopaketti. Mutta jos et jaksa, niin kattele sieltä täältä, mutta muista katsoa videon loppu, koska siellä on sitten yhteenveto koko setistä. Mitä mä sain irti Kivenlahden pyörähuollon Bike Fittingistä? Hyppäähän tarakalle. Mä lähden heittämään duden tonne auton takahutlaariin. Palataan. Määränpääsi on oikealla. Morjes. No niin, moro. Mä tarvitsen olla oikeassa paikassa. Olet oikeassa paikassa, tervetuloa. Hei, kiitos. Mihin täältä aloitetaan? Otetaan tää alkuun tonne koppiin ja jutellaan siitä vähän samalla ja mä irrotan tästä mahdollisesti satulaan riippuen siitä, mitä toivot ja katsotaan siitä eteenpäin. Yes. Hei, tervehdys Anders. Terve. Missä me ollaan? Me ollaan Kivenlahden pyörähuollon Bike Fittingissä ja toisin kuin nimi ehkä antaa ymmärtää, niin me ollaan Suomenojalla, mutta nimi on Kivenlahden pyörähuolto. Joo, tuossa vähän katseltiinkin tiluksi, että Kivenlahden pyörähuolto tarjoaa kaikkea muutakin kuin pyörähuoltoa ja Bike Fittingiä, että aika monipuolinen palvelun talo. Hei, tervehdys. Terve. Hei, kiitos kutsusta tänne ja ihan loistavaa, että mä pääsin tuohon Bike Fittingiin tänne. Vähän fatbikea saamaan paremmaksi itselleen. Kyllä, tervetuloa. Kiitos. Mutta hei, teillä on kaikkea muutakin palveluita tässä samassa torpassa. Kivenlahden pyörähuollossa ollaan, niin mitä kaikkea te tarjotte täällä pyöräilijöille? No meidän perus- tai pääbisnes on, niin kuin nimikin sanoi, polkupyörien huolto. Joo. Eli näitä huoltopalveluita oikeastaan, niin kuin, voisi sanoa, että mummon pyöristä kilpapyöriin saakka, että merkeistä kaikki merkit huoletaan ja kaikki pyörämallit, että et se on oikeastaan se meidän ydinjuttu ja sitten sen lisäksi niin on tämä Bike Fitting-palvelu. Loistavaa, joo. Teillä ilmeisesti menee aika paljon pyörää vuosittain tuosta linjastosta läpi huollossa, niin kuinka paljon teillä käy asiakkaita vuodessa? No sanotaan, että huoltotapahtumia on pyöreästi 4000 vuodessa, mitä viimeksi ollaan katsottu, mutta se on itse asiassa ennen korona-aikaa, että olla, että just koronan myötä on ollut sitten vähän enemmänkin, mutta joo, kyllä siihen toki sisältyy sitten muutakin kuin tämmöisiä isoja huoltoja, ihan renkaanvaihtoja ja pikkujuttuja, mutta siis paljon on niin kuin tapahtumia vuodessa ja sen lisäksi, niin vaikka onkin puhtaasti sesonkibisneksestä kyse, niin meillä on tämmöinen pyörien talvisäilytys. Täällä, että meillä on niin muutama sata pyörää meidän asiakkaiden pyöriä aina talvet täällä ja sitten ne huolletaan sitten aina niin kuin talviaikaa ja siten saatu niin kuin tasattua sitä niin kuin, töitä pitkin vuotta. Kyllä. Ja se on tietysti semmoinenkin etu, että asiakkaat säästyy kevään huoltojonalta ja saa sitten polkupyörät heti käyttöön, kun lumet lähtee. Kyllä. Eli siellä on niin kuin kisapyörät talvivarastossa sitten ja sitten kun kausi alkaa, niin saa niin kuin vastahuolletun ratsun alla. Juuri näin. Joo. Teillä on myöskin jotain varaosaa täällä, kaupan niin kuin Shimanon nippelit ja nappelit, ja näytti olevan pronkamaa kans tossa. Joo, kyllä, että täällä on niin kuin Shimano Service Center. Service Center, ja sen myötä on paljon Shimanon tavaraa, toki löytyy myös Ramin tuotteita. Ja oikeastaan niin kuin vaatepuolta ja kenkäpuoltahan meillä ei ole. Että ne on lähinnä tämmöistä, paljon on niin kuin itse huollossa, mitä tarvitaan ketjuapakkaa, jarrupalaa, tämän tyyppistä osaa, mutta myöskin niin kuin todella runsas valikoima renkaita ja sitten Bike Fittingiin liittyen niin satuloita, stemmejä, tankoja. Loistavaa.
Se onkin mun sitten seuraava juttu. Joo. Alkaa dudea ruuvaamaan uuteen uskoon, että jos mä saisin vähän apuja. Toivotaan siitä. Näin. Joo, hei. Mä heitän sut Andersi haltuun. Kiitos paljon. Yes, kiitti. Mutta miksi mä oon täällä sun verstaalla on se, että mulla on ollut vähän ongelmia Duden kanssa, Fatbiken kanssa, että mä löytäisin hyvää ajoasentoa. Ehkä se heijastuu siinä mielessä, että mulla tahtoo niin kuin sormet puutua aika lyhyelläkin lenkillä. Ja vähän niin kuin tuntuu, että niin kuin oikeasta kädestä enemmän. Mutta sitten niin kuin pitempiä lenkkejä, kun lähtee, että se menee yli 100 kilometriä. Niin esimerkiksi mä tein toissa kesänä retken, lähdin Karkkilasta, poliin Turun saaristoon, mä ajoin 130 kilometriä. Sehän tuli sitten kauden eka satanen tehtyä. Tällä kertaa bikepackin meiningillä. 125 kilometriä tuli dudea polkastua. Saloon asti oli ihan loistavaa. Ne oli niin hienoja pieniä teitä ja sai rauhakseen mennä. Varmaan niin kuin yhden käden sormilla ne autot sai koko päivän aikana laskettua, mitä siellä näki. Mutta sitten Salosta tänne Kaarnaan päin, niin 110-tietäköhän se oli, niin siinä sitten oli vähän enemmän liikennettä ja oli aika tappavan tylsä. Se oli joku 35 kilometrin suora tänne. Ainut, mikä vähän otti itteensä, niin on kämmenet. Jotenkin tosi raskaasti painoi ohjaustaan, kun tuossa lopussa, niin meinas alkaa väsymään ja nyt on vähän sormet puutuneet. Mutta tästä se kuulkaas lähti nyt retki käyntiin. Ja se oli niinku jotenkin tosi raskas päivä. Vaikka se oli niinku fatbikea ja tietä, niin jotenkin ranteet ja kädet väsyi niin paljon, että mulla oli sen niinku ensimmäisen päivän käsien puutumisen vuoksi niin pari kuukautta. Ja. Niinku pikkurilli ja nimetön semmoinen niinku tunnottomat. Ja Kaldoavissa viime... Huhhuh, olipas siinä lenkki kerrakseen. Kaldoavi oli elämys. Ja jos et sä mene alas, niin sit sä meet ylös. Joten nousumetrejähän siihen tuli reipas 2000 sille matkalle. Ja sen lisäksi siellä on niitä vesistön ylityksiä. Nyt oli vesi aika korkeallakin joissain paikoilla, että se meni yli polven. Ja virtaus oli aika kova. Niin oli vähän dudee vaikea kulettaa siinä. Hyvät hanskat sinne kannattaa ottaa. Mulla kävi kämmeniin tosi pahoin. Mulla oli liian ohkaset. Mulla olisi pitänyt olla semmoiset hanskat, missä on enemmän pehmustetta kämmenissä. Mutta elämys, kokemus, hurja semmoinen. Lähden vähän leputtaa palauttavia lenkkejä tänne. 3 yön retkelle lähden huomenna aamuna ja se alkaa näistä maisemista. Viime vuonna ajoin 130 kilometriä, niin mä en voinut niitä viimeisiä alamäkiä oikein laskea, kun mulla oli ranteet ja kädet niin rikki. Että siitä ei tullut niin mitään siitä tekemisestä. Jalat jaksaa, mutta kädet ei. Joten se on niin kuin se syy, miksi mä oon täällä ja pyydän sulta apua. Et luuletko, että löytyy jotain kikkoja sulta näihin? No toivotaan, että se on aina hankala tietää etukäteen, että mitä kukin asiakas on ehkä jo etukäteen kokeillut ja mitä kaikkea on tavallaan testattu ja näin, mutta se mitä nyt ensimmäisenä tulee mieleen on se, että jollain tavalla sulla on liikaa painoa käsillä siinä ajoasennon tai ajoasennossa ja uskoisin, että se on ehkä se pääasia, mitä meidän pitää tässä vähän niin kuin käydä läpi ja tsekata, että mitä keinoja meiltä löytyy vähentää sitä painoa sieltä käsistä. Joo. Ja että me saadaan paras tuntuma tohon värkkiin, että me rakennetaan tosta dude. Niin sä pyysit tuomaan polkimet, mitkä sä kerkesit heittääkin kiinni, mutta sit sä pyysit tuomaan satulan. Kyllä, kiitoksia. Ja ohjaustangon. Kyllä. Mä sain hyvin, niin kun ei tarvinnut pyörästä ruuvata irti, niin huutelin tuolla omassa Facebook-ryhmässä, että niin kun olisiko kellään surlin molokopaaria lainaa tai myydä halvalla. Niin tää tuli halvalla. Hyvä vaihtokauppa oli. Lähti roiskikset ja fillaripäiväkirja kakkonen tästä. Niin nyt tää tulee hyvään käyttöön. No niin, joo. Ja hyvä, että otit, koska meillä nyt on yksi tommonen vähän suora tankotyyppinen tanko, mutta sitten on käyräsarvia oikeastaan loput, niin tämmöistä ei valitettavasti olisi löytynyt talon puolesta. Joo, se on hyvä. Vähän erikoisempi.
Mutta siis itselle oli ihan loistava ollut noissa pipebackin touhuissa, että siihen saa rojua hyvin kiinni tuohon tankoon ja sitten, että siinä pystyy vaihtamaan ajoasento, että se ei ole niin staattinen koko ajan, niin toi on ollut hyvä. Joo, tämä ei ole mitenkään, en ole itse käyttänyt tätä, mutta olen muutaman kerran aikaisemminkin nähnyt ja se kuva, mitä mulla tästä on kyllä aika samantyyppinen, että niin kuin vaihtoehtoja riittää, että sinällään niin kuin edellytyksiä pitäisi olla silleen saada kädet sellaisiksi, että ei puudu niin pahasti. Joo. Niin sä teet fyssarihommia myös. Joo, kyllä. Niin selviääkö tässä myös sitten, että onko mulla seuraavat istunto sitten sun fyssarisalilla? No se voi olla joo. Et toki mä lähestyn tätä MindFittiä niin kuin fysioterapeutin näkökulmalla yritän totta kai kaikkia oppeja, mitä on saanut oppia fysioterapian kautta, niin hyödyntää tässä mitoituksessa, siitä huolimatta mä lähestyn kyllä tätä mitoituksesta niin kuin siltä kannalta, että asento pitäisi saada hyväksi sellaisena kuin olet nyt, että jos me rakennetaan asento, joka vaatii sen, että sä treenaat 5 tuntia viikossa seuraavan 3 vuoden ajan, jotta sä voit ajaa hyvin, niin todennäköisesti sitä päivää ikinä tuu, kun tulee kaiken maailman kyllä, muita asioita. Totta kai tietyissä tapauksissa on ikään kuin pakko todeta, että jotta saat hyvän asennon, sinun pitää tehdä tämä ja tämä ja tämä. Mutta kuitenkin enemmän sillä lähtökohdalla, että jos on mahdollista jo tänään saada hyvä asento, niin silloin tehdään niin, eikä niin kuin oletuksia, että se olisi vuoden päästä hyvä. No mitäs sitten nyt seuraavaksi? Mites me jatketaan tästä? Seuraavaksi otetaan susta vähän kehon mittoja tuossa ja syötän ne sitten koneeseen ja kone laskee meille sellaisen aloitusasennon ja siitä lähdetään liikenteeseen. Eli kerro vähän tarkemmin sun omaa taustaa, paljonko poljet, paljonko oot polkenut, milloin oot aloittanut, onko muita, sanotaanko merkittäviä liikuntaharrastuksia ollut sulla ja onko mitään vammoja, ongelmia? 2015-16 sain uuden maastopyörän ja sit se alkoi niinku kuljettaa pitempiä matkoja ja sitten niin jollain tyhmällä lenkillä sitten tuli mieleen, että jos tekisi vähän vielä pidemmän matkan ja sitten aloin pähkäilemään semmoista reissua, että polkisi Hangosta Nuorgamiin. 2017 poljin 3 viikkoa 2200 kilometriä retken. Mä vähän keskeytän siinä. Millä pyörällä sä teit tämän retken? Mä tein sen syklokrossarilla. Joo. Oliko sulla silloin mitään puutumisoireita? Ei varsinaisesti. Ja sen jälkeen niin enemmän oikeastaan pyöräily siirtyi mettään niin kuin täysjoustolla ja fatbikella ympärivuotisesti poljen. Viime vuonna tuli 3000 kilometriä liki kaikki niin kuin maastoon. Poljen liki päivittäin 4-5 kertaa viikossa työmatkat vähintään 20 kilometriä. Eilen taisi tulla 35. Ja Dude on nyt sun pääfillari. Kyllä. Ja onko siinä muita ongelmia kuin sitten käsien puutuminen? Mulla on ollut vähän silleen, että tuntuu, että satula ei oikein niin kuin lyvä oikeaa paikkaa. Tuntuu, että sitä niin kuin jotenkin pitäisi niin kuin jotenkin saada ehkä vähän taaksepäin tai jotain. Joku siinä niin kuin, että vähän joutuu hakemaan. Asia selvä. Mä menen melkein nytten, tavallisesti mä nyt otan ne mitat tässä kopissa Dudesta, mutta tässä on nyt sen verran jo kamaa, että mä käyn tuossa ulkona ne mittaamassa. Ei muuta kuin pyörän selkään. Satula on siis. Hyvä. Kaikki on jo valmista ja saat tässä alkuun polkea muutaman hetken ihan lämmittelymielessä ja sitten vasta lähdetään tarkemmin säätelee ja kattelee. Että tälleen nyt ensi alkuun katsomalla, niin et sä ainakaan näytä siltä, että sä nyt hirveän voimakkaasti kaatusit tai oisit ton tangon varassa. Et miltä susta itsestä tuntuu? Onko paljon painoa käsillä tässä? Ei tällä hetkellä. Joo. Tuntuuko, että Dudessa tyypillisesti on enemmän? En osaa sanoa. Joo. Ei. Joo. Mut silti niin kun mulla niin kun tässä alkaa tuntuu jo ehkä pientä nipistelyä, niin kuin
hyvä siinä mielessä, että nyt jo. Joo. Et sit niinku, tai jos löydetään keinoja sen niinku korjaamiseen, niin ne myös tuntuu aika nopeasti ne toimenpiteet, mutta tietysti ikävää itsessään, että et niitä tulee. Joo, itse mä sen takia, niin kun se oli se ensimmäinen lääke itsellä, minkä keksin, niin erkon nämä tupet, että tämä pitäisi edes ranteen niin kun suorassa, ettei se niin kun tipaha alas. Kyllä. Ja sehän onkin ihan niin kun merkittävä kautta hyvä kokeilu se, että tavalla tai toisella suoristaa ranteen. Eli ranteestahan on kohtuutyypillistä, että hermot voi jäädä pinteeseen sitä kautta tulla puutuneisuutta. Eli eka mitä yleensä aina katson tässä mitoituksen alkuun on jos on lukkopolkimet, niin klossien säädöt, jos on tälleen flätit, niin katon vaan miten ne jalat asettuu polkimelle, ja jos siinä on jotain ihmeellistä, sun tapauksessa menee aika nätisti tässä, jalat ei ole mitään syytä niin kun kommentoida tai muuttaa mitään itsessään. Katsotaan kuitenkin vielä jalan paikka myös pituussuunnassa, eli jätä kampikello 3 suoraan eteenpäin. Ei ole väliä kumpi. Eli tässä näin, niin otetaan polinakselin keskikohta mittapisteeksi ja katsotaan, että tämä luupatti tässä isovarpaan takana tossa. Se saisi olla polinakselin etupuolella, sitten se paljonko se on, niin se on sitten vähän makuasia, mutta tyypillisesti mitä pidemmällä eteenpäin, niin sen tukevampi se asento on, mutta vastaavasti kun nilkka ei pääse liikkumaan yhtä paljon, niin se on sitten myös semmoinen staattisempi, ja sitten jossakin määrin voi mennä jo kulmikkaaksi polkeminenkin, jos se on liian pitkällä edessä. Elikkä ensimmäiset jutut, että polvet pysyy linjassa ja jalkakin on suht oikeassa paikassa pedaaliin. Joo, siis nimenomaan, että jalat pysyy aika hyvin linjassa, niin liittyy ehkä vähän siihen, että sulla menee varpaat menee hyvin lievästi, mutta kuitenkin jalkaterä on vähän näin ulospäin, mutta niin sen kuuluukin olla, jos se on sulle luonnollinen asento, niin kuin näytti tuossa sulla olevan. Joo. Niin et sulla on aika suoraan eteenpäin, mutta hyvin vähän ulospäin. Ja sit polvet ikään kuin seuraa sitä, eli ei sulla polvetkaan ole niin kuin tälleen yhdessä, vaan ne on siinä suoraan samassa linjassa varpaitten kanssa, sanotaan niin. Niin silloin se on niin kuin hyvä kautta kunnossa. Rupeeko koko ajan pistelee enemmän käsiin? Ei nyt ollenkaan taas. Okei, hyvä. No. Me voitaisiin ehkä sitten ihan ensimmäisenä tässä, kun vähän vielä odotellaan, että paljonko sitä pistelyä sinne kämmeniin rupeaa tulemaan, mä voisin näyttää vaan sen, kun nyt mä laitoin tarkoituksella jo satulan kulman silleen enemmän, nokka on vähän enemmän ylös tässä kuin mitä sulla oli tuossa dudessa. Niin mä käännän sen siihen kulmaan suurin piirtein, mitä sulla dudessa on. Eli ei tarvi nousta pois, vie vaan lantio eteen pois satulasta, just näin. Mä käännän sen yhden pykälän satulan nokkaa alaspäin, niin sä huomaat mahdollisesti sen eron, että paljonko se vaikuttaa. Noin. Tai samalla voidaan siis todeta, että vaikuttaako ja minkä verran, mutta tyypillisesti tää ikään kuin heti työntää sua vähän enemmän eteenpäin kyllä, ja käsien päälle kautta kyllä, käsien varaan. Kyllä. Jotenkin selkeä, että meinaa niin kuin lähteä valumaan. Ja tää on niin kuin yksi sellainen tekijä, joka se, että aiheuttaako se puutumista vai ei, niin se on tietysti ihan henkilökohtaista. Joku voi ajaa paljon jyrkemmin vielä nokka alaspäin, eikä ole mitään oireita, mutta varsinkin jos niin kuin haluaa ajaa sitä pitkää matkaa, mikä nyt on sun toiveissa, ja näin ollen myös se tehontuotto on aika matalaa, eli jalat ei kannattele hirveästi sitä asentoa, niin se jää väkisin joko takapuolen tai käsien varaan. Ja sitten jos se satula työntää käsien varaan, niin sittenhän se on sen jälkeen käsillä. Poljetaan siitä huolimatta, että tässä tosiaan nyt niin kun tuli enemmän käsiin, niin katsotaan vain nimenomaan se, että
nyt, niin muuttuuko se paine pikkuhiljaa tässä puutumiseksi, kun tai ajat nyt sitten tässä asennossa? Tuolla tekee tietokone jotain mittauksia koko ajan. Joo, toi mittaa nyt painetta polkimilla, paljonko se on sisä- tai ulkosyrjällä. Aha. Mutta se, mitä tuossa niin kuin lähinnä ehkä kannattaa katsoa, jos jotain, on se, että noi on ikään kuin kohtuu symmetriset. Jos toisessa olisi tolleen miinus 20, tai toisessa olisi 28 ja toisessa miinus 28, niin sitten voidaan olettaa, että sä oot aika pahasti jollain tavalla kierrossa. Joo. Mutta kun on symmetrisesti molemmin puolin, niin silloin on parempi tilanne. Ei ole vieläkään mitään puutumista sormissa, käsissä. Ei. Se on vähän mysteeri, niin kuin sanoin. Välillä kyllä ja jaa. Nyt sitten ei. Ehkä me joo tehdään silleen, että ei nyt sen kummemmin jäädä odottelemaan sitä puutumista, vaan jatketaan eteenpäin. Mä teen nyt vielä niin, että me aloitettiin se sillä satula-asennolla, joka oli vähän enemmän nokkaa ylös. Nyt me käännettiin se vähän alaspäin. Nyt mä nostan sitä nokkaa vielä vähän enemmän ylös kuin mitä se alkuperäinen oli. Niin saat vähän itse nyt sit kommentoida, että kyllä on niinku pienellä säädöllä iso merkitys jotenkin. Että se ei ole enää niinku liukumäki alaspäin. Jaa. Vaan se alkaa pitää painoa enemmän tuolla niinku takana. Kyllä, ja tää on niinku nimenomaan sellainen hyvin merkittävä tekijä kokonaisuutta. Siis sekä se, että niinku satula on sillä tavalla itselle sopiva, että pystyy siinä rennosti istumaan. Että sitten tosiaan se, että miten sen satulan vielä säätää sen kulman, että se vie sit joko painoa pois käsiltä tai vie nimenomaan niinku painoa sinne kohti käsiä. Ja sen seurauksena tapahtuu muitakin asioita, mutta nimenomaan aika, tai kohtalaisen pieni muutos tuntuu aika selkeästikin. Mutta osaat sä mukavuuden suhteen sanoa, että tykkään enemmän tästä. Joo. Joo. Ja no, hyvin niin karkeasti voidaan just sanoa näin, että jos ajoasento muutenkin on pysty ja ajetaan semmoista kohtuu rauhallista, mutta pitkää matkaa, niin kannattaa olla satula keskimäärin enemmän tässä asennossa, eli nokka on niinku vähän jopa ylöspäin, koska se ikään kuin kääntää lantiota taakse ja sä saat sen painon sinne istuinluille ja se nimenomaan istut takapuolen varassa ja sitten kädet on vaan ikään kuin löyhästi siinä tangossa. Ja sit jos haettaisiin sellaista aerodynaamista, nopeaa asentoa, missä halutaan etukumaraan reilusti, niin silloin todennäköisemmin viedään sitä satulan nokkaa alaspäin, jotta se ei aiheuta liikaa painoa jalkoväliin. Onhan se eri asia sitten triathlon pyörällä, kun ei tunnu enää niin hyvältä. No piti just sanoa, että nyt jos me jätetään niin satula vaikka tähän kulmaan, niin kyllähän sä voit nimenomaan mennä sinne triathlon-asentoon, mutta et sä halua siellä tuntia olla. Ei sillä hirveän kauan viittyisi, ei. Me ollaan niin kuin edelleen sen nuden mitoissa kaikilta muilta osin, paitsi että se satulan kulma on muuttunut. Missä sanoisit, että voisi ikävältä ruveta tuntumaan, kun pari-kolme tuntia on vierähtänyt? Vai tuntuuko tämä niinku siltä, että nyt ei ole mitään ongelmaa, että sen perusteella, miltä just nyt tuntuu, niin tässä menisikin koko päivän vaikka? No, jos tältä tuntuu, niin menisi koko päivän. Että nyt niinku tuntuu hyvältä. Joo, niin kuin sanoin, niin uskomaton merkitys tuolla satulan kulman korjaamisella. Että se ei niin kuin enää tiputa sitä painoa niin kuin eteenpäin. Kyllä. Ja toki tässä tietenkin keskittyy itse nyt siihen ajoasentoon enemmän kuin normilenkillä. Joo, kyllä. Että sitä niin kuin kyllä, mutta nimenomaan niin toisinpäin, että ei kannata sillä tavalla, totta kai se voi tulla vähän ikään kuin takaraivoista tai alitajuisesti, mutta se ei ole yleisestikään niin kuin hyödyksi, että sillä tavalla jännittää itseään pyörän päällä, että mitä rennompi sä tässäkin oot ja vähemmän ikään kuin yrität jollain tavalla pitää ryhdikkyyttä yllä, niin sen parempi, että se on nimenomaan ikään kuin sen pyörän sääntöjen tehtävä
pitää sut sopivassa asennossa. Että jos sä joudut jännittämään jotain kohtaa vähän koko ajan, jotta sä olisit hyvässä asennossa, niin silloin todennäköisesti on jotain parannettavaa joo, siinä asennossa. Eli sun pitäisi, mitä rennompana sä pystyt olemaan, sen parempi. Ja mä pidän sitä semmosena tyypillisenä, karkeena, hyvänä lähtökohtana. Että et jos se pyörä on sellaisissa säädöissä, että kun sä lähet sillä ajamaan, niin sun ei tarvi asetella mitään. Sun ei tarvi asetella takapuolta, sun ei tarvi hakea selän suoruutta tai pyöristystä. Sun ei tarvi ravistella käsiä, vaan sä vaan meet siinä, oot siinä, hyppäät jossain vaiheessa pois. Joo, joo. Silloin se on yleensä sen merkki, että ollaan aika hyvällä mallilla. Joo. Toki, että kun saa tulla korkeammalla, niin toki saa enemmän niin kuin painoa sinne pedaalille, niin kuin, että siitä tulee niin kuin ryhdikkäämpää siitä polkemisesta, mutta en mä voi sanoa, että hirveitä vaikutusta näin äkkiseltään niin kuin ajotuntumassa. Joo. Ja se on usein vähän hämäävä se korkean satulan voimakkuus tai tunne voimakkuudesta, niin useimmiten on itse asiassa vähän niin kuin polkee paremmin niin kuin matalemmalla satulalla. Siitä huolimatta, että niin kuin usein tuntuu siltä, että kun nostaa sen satulan sinne mahdollisimman korkealle silleen, että siinä vielä pysyy, niin sitten niinku saa sitä polvea suoristettua hyvin ja siinä tuntuu ikään kuin voimakkaalta. Mutta ongelma siinä on se, että sitten kun tosiaan aika voimalla painaa sitä jalkaa suoraksi ja alaspäin, niin sitten se jää se ikään kuin taakseveto nostovaihe, tai sä itse asiassa teet niinku työtä sitä vastaan, että sun jalka on ikään kuin menossa vielä alaspäin siinä vaiheessa, kun pitäisi jo nousta takaisin ylöspäin, niin siinä ikään kuin herkemmin käy niin, että siinä vähän niin kuin vastustaa omaa polkemistaan. Yes. Ymmärrän. Eli toisin sanoen tekniikka herkästi kärsii. Joo. Yes. Niin sitten pidetään joko tämä ja mennään uudestaan vielä siihen yhteen pykälään korkeampaan, niin saadaan sekin vielä varmistettua, että olisiko se ollut äskeinen vai tämä. Jännästi tämä tuntuu jotenkin paremmalta, en tiedä. Joo, jätetään toistaiseksi tähän ja sitten voidaan vielä uudestaan käydä kutkuttelemassa, katsomassa, että mikä se lopullinen on. Mä teen nyt sellaisen välihuomion, jatka polkemista vaan. Sellaisen väli ikään kuin havainnollistamisen, eli se mikä vaikuttaa hyvin voimakkaasti käsien paineeseen, on polkemisteho, eli miten kovaan sun jalat tekee duunia vaikuttaa merkittävästi käsien paineeseen. Eli meillä on 3 painepistettä: pyörän päällä, polkimet, satula, tanko. Ja satulan ja tangon välissä suhdetta tasapainotetaan tai säädetään nimenomaan säätiön avulla, mutta polkimien paino on taas kiinni siitä, miten kovaa polkee. Mutta mä laitan hetkeksi sulle nyt niinku selkeästi lisää vastusta. Yritä kuitenkin pitää just semmonen hyvä rytmi jaloissa. Niin todennäköisesti huomaat, että vähän rupee kevenee käsissä paino, kun poljet kovempaa. Ja jos sä et sitä huomaa, niin todennäköisesti kun otetaan taas paino pois, niin huomaat, että kaadut vähän enemmän käsien varaan ja sinne lisääntyy se paino. Ja saat tosiaan nyt saat valita vapaasti kyllä ihan sen haluamas paineen tai vastuksen, mutta vaan pointtina se, että silloin kun ajelee sitten niin sanotusti vähän tyhjää ja vihellellen, katselen maisemia, niin on tavallaan luonnollista, että on enemmän painoa käsillä ja silloin niin kun tietyssä määrin kannattaa sitten ehkä muilla keinoin helpottaa käsiä, että olkoon se sitten otteen vaihteleminen hyvin usein tai jotain muuta. Ja sitten kun ajaa vähän reippaammin, niin silloin ei pitäisi olla mitään tarvetta sellaisille kikoille, koska silloin ne jalatkin kannattelee osaa ikään kuin paineesta. Niin nyt lähdetään katsoa, että miten me, tai pystytäänkö me vielä käsien asennolla jollain tavalla muokkaamaan sitä. Että sä näytät siltä nyt, että sä istut aika hyvin satulassa. Et nyt sillä tavalla niinku semmoista
älytöntä just niin kuin nimenomaan, jos meillä olisi painemittari, niin ihan älytöntä määrää painetta sun käsissä ei ole. Mutta se näyttääkin vähän siltä just, että se tulee nimenomaan tonne ulkosyrjälle nyt se kaikki niin kuin, paine noin. Ja varmaan itse asiassa niin tanko, joka ehkä ei olisi noin vahvasti taaksepäin kääntynyt, voisi jopa olla parempi. Mm-hmm. Kokeillaan vaikka silleen hetkeksi, että laita kädet ihan silleen, että sulla on niinku peukalo tosta, tonne, noin. Ja aja tosta hetki. Tää nyt on aika pitkä kylläkin sulle näin, tää asento. Yleensä mä käytän niin kuin ylämäessä. Jaa. Ja niin kuin sit kun kädet väsyy täällä, niin sit nostaa tänne. Jaa. Tää on niin kuin semmonen vauhtiasento. Joo, kyllä. Ehkä me kuitenkin sit ehkä me kokeillaan nyt, kun meillä on tää vähän vertaan tätä. Joo, tää on aika paljon loivempi. Niin katsotaan ihan vaan sillä mielellä just, että mitäs sun ranne tai kämmen tykkää tasapainottaisiko se painoa. Mä vähän väittäisin, että se voisi olla. Se on tietysti, kun sä muuten tosta molokosta tykkäät, niin sä et tietysti tykkää siitä, kun mä sanon, että se ei välttämättä olekaan paras. Tääkin verstaalle mennä kääntää. Joo. Mutta ensin nyt tietysti katsotaan, onko sillä ylipäänsä mitään väliä vai ei, mutta mun silmään sillä voisi ollakin. Joo. Jes, jatka vaan. Tiedätkö, tässäkin menee? Joo. Et se niinku... Folie hetki, katsotaan. Erikoinen. Et se ei tuu niinku tasaisesti. Joo. Vaan se niinku... Kohta se pitää suora tanko. Kun nyt niinku seuraava ehkä osa syy sille, että se tässä edelleen menee. Niinku mun silmään tää on vähän neutraalimpi kyllä kuin tolla. Mun silmään se ei ihan niin pahasti mene kyllä kuin tolla, mutta siirrytään tohon sit takaisin vielä ja katsotaan uudestaan. Mut joka tapauksessa niin tässä käy nyt vähän niin, että nimenomaan, että sulla vähän ehkä turhaan niin kun kääntyy noi kyynärpäät tolleen niin kun ulospäin ja sit nimenomaan ne, kun ne menee vähän koukkuun, niin sit sun kädet kääntyy nimenomaan noin. Että pystyisit sä nimenomaan, eikä noin voimakkaasti tarvii. Mutta nimenomaan siitä, että lähdet vähän niin kuin täältä pois niin, ja sieltä hartioista niin kuin vähän tämmönen jännitys pois ja päästät sen vähän niin kuin noin, just noin. Kyllä. Ja kokeile vähän, mitä tää tekee sille. No sit se paine tulee niinku nyt tonne peukalon juureen. Jaa. Hirvu ero niinku 5 sentillä. Jaa. Ja nyt kun tää sit on todettu, niin otetaan toi molokon tanko takaisin ja katsotaan tosiaan vielä, että paljonko sillä on eroa sillä taivutuksella ja onko se nyt yhtään parempi vai huonompi vai mitä. Ja sitten, että pystytkö samalla tavalla saamaan sen asennon sopivammaksi sitten vähän hartioita rentouttamalla. Mm. Paljon parempi. Joo. Ihan selkeästi jakautuu paino paremmin tuonne kämmenelle. Ja nythän se kyllä niinku kokonaisuudessaan sieltä, en mä tiedä tunnet sä sitä, mutta sä näytät hartioistakin paljon rennommalta. Joo. Niin ettei tarvii niinku jäkittää. Niin. Koska sähän niinku vaistuma niinku
pitää niinku nojata eteenpäin. Jos lyöt kyynärpäät tonne, niin sehän niinku vie sut eteenpäin. Kyllä, kyllä. Nyt käsivarret pitää sut enemmän suorassa. Niin... Kyllä. Joo. Mä vuosia jankkasin itselle sitä, että hartiat pois korvista. Joo. Hartiat mä oon osannut jo rentouttaa, niin nyt on seuraava. Nyt on sitten seuraava, kyllä. Et kyynärpäät niin kuin alas. Joo. Joo. Asia kerrallaan. Asia kerrallaan. Kerrallaan. Ei sitä voi monen asiaan keskittyä yhtä aikaa. Joo, ei. No nyt sit tunnustele taas rauhassa ja sitten kysymys kuuluu, että onko ongelma poissa silloin, kun ne kyynärpäät pysyy aisoissa, vai pitääkö meidän vielä tehdä muita asioita, jotta se paino on kunnolla pois sieltä ulkosyrjältä? Ei. Se jakautuu nyt niin, ihan niin kuin eri tavalla, että mä tunnen sen niin kuin täällä. Jaa. Kun aikaisemmin se jumahti kokonaan tuonne niin kuin kylmenen toiseen puolelle. Ihan selkeä ero. Joo, koska mä sanoisin näin tosiaan, korkeutta siinä tangossa niin ei ole tarve säätää, se on aika hyvä. Joo, joo. Pituutta me voidaan vähän vielä nyt haarukoida seuraavaksi. Jos me pikkasen muutetaan, niin meneekö paremmaksi vai huonommaksi? Ja tehdään itse asiassa silleen, että kokeile ne vähän niin kuin ne sun pääotteet läpi, että sulla on tuntuma kaikista otteista tällä pituudella. Ja sitten kun me vaihdetaan pituutta, niin kokeilet ne samat otteet läpi, että sulla on tavallaan tuntuma niistä kaikista, että sä tiedät sit paljonko yksi paranee, jos toinen huononee ja toisinpäin. Tässä on tietenkin, kun heti kun menee niinku eteenpäin, niin sit satulan toi kulma alkaa tuntumaan. Kyllä. Sit tuolla jalkovälissä. Et jos tavallaan käytät kuitenkin otetta paljon, niin silloin se voi olla, että se kuitenkin pitää se vähän nokka tosta vielä laskea takas alaspäin. Mut jos sä et käytä ja se on mukava näin. Mä niin luulen, että se on joku 10-15 pinnaa varmaan. No sen varmaan pystyykin tosta ajamaan, kuvittelisin. Kyllä. Oliko sulla nyt otteet testattu? Niin, sit vertaa tähän. En mä tiedä tällä ajolla, en mä voi merkittävää eroa. Mun semmonen alustava näkemys oli se, että tässä asennossa tää on vähän jo ikään kuin supussa kautta ahdas tässä. Joo. Se on jopa vähän parempi se, kun sä viet kädet pidemmälle, koska silloin siihen tulee enemmän tilaa. Päinvastoin, sit kun se oli siellä vähän pidemmällä se tanko, niin tää oli jo vähän turhan pitkä, että tää oli vähän ikään kuin huonompi, mutta sit se perusasento tää oli ehkä vähän parempi taas. Eli jos sä otat kädet pois ja mennään takaisin, niin nyt tässä on niinku pikkasen enemmän tilaa, ja nyt tavallaan ne kädet ikään kuin mahtuu paremmin sinne rentoutumaan sinne väliin. Mutta se menee vaan ehkä vähän pitkäksi toi, että se joudut just niinku kumartumaan vähän enemmän eteen tähän ja olettaisin, että se ei ole ehkä ihan niin mukava kuin äsken se toi ote. Ei, kyllä. Joo, se muuttuu niin paljon, mutta toisaalta tää on vähän semmoinen leputtelu asento muutenkin. Jaa. Ollaanko samaa mieltä, että tämä on parempi kuin äskeinen? Kyllä olemme. Mennään sitten vielä toiseen suuntaan. No joo, noin. Nyt se alkaa heti vaikuttaa tuonne satulaan sitten saman tien. Jotenkin menee etu tosi niin kuin eteen. Ollaan ihan. Joo. Samaa mieltä. Hyvä. Toi on se, mitä sun pitää tehdä kautta opetella. Joo. Tuntuu äkkiseltään vieraalta, mutta kun ne siihen paikkansa löytää.
Pitää laittaa kuminauha tuohon noin. Kyllä. Voi jumpata välillä. Kyllä. Joo, tangon pituus, niin sanoisin, että on tässä. Hyväksyllä. Hyväksyllä. Lukitaan se siihen. Joo. Katsotaan nyt sitten vielä uudestaan vähän se satulan korkeus. Alemmaksiko se sitä alkaa ruuvaa? Alemmaksi se meni nyt joo. No. Kun mehän ollaan nyt niinku, me ihan jätettiin se korkeammalle kuin mistä lähdettiin liikkeelle. Ero voi tuntua hyvältä tai huonolta, vaan itse muutoksen takia ja sitten vasta kun vähän aikaa on polkenut, niin pystyy oikeasti erottelemaan, onko se hyvä vai huono. Perstuntumalla sanoisin, että toi edellinen parempi. Joo, ja nyt me voidaan jo ruveta uskomaan siihen, koska sä oot tavallaan konsistentisti riippumatta siitä, että kauanko sä oot ajanut sillä, niin sä oot koko ajan tykännyt siitä korkeammasta enemmän. Joo. Ja tää ikään kuin matalempi on ollut vähemmän mukava. Niin nyt me voidaan jo ikään kuin lähteä uskomaan siihen, että se tuntuma pitää paikkaansa. Joo. Varsinkin jos se nyt vielä. Tää on jotenkin miellyttävää. Joo. Nyt ollaan käyty läpi ne asiat, mitä mun mielestä olisi olennaista. Tunnustele sä nyt vielä koko keho läpi sen suhteen, että että kaikki tuntuu tarpeeksi hyvältä. B, ei ole liikaa painoa käsillä kautta, ei tunnu siltä, että ne lähtis puutumaan nyt, kun pidät tätä niin kuin kyynärpäitäkin kuosissa. Ja sitten muuten mieti, että onko jotain, mitä sä olisit halunnut vielä kokeilla, kysyä, käydä läpi joku, mikä on jäänyt epäselväksi. Ymmärrän, että miksi mun kädet on kipeytynyt. Joo. Ja se on tietysti kun myös ajattelee, että sä oot niinku koko päivän sillä, että se hakkaa niinku tonne niinku kyllä puoleen siihen alueeseen, mihin se pystyisi ottamaan se isku vastaan. Niin. Sitä mä aina toivon tässä, että pystyn antamaan sellaisen vähän niinku aha-elämyksen tai semmoisen, että niinku itsekin ymmärtää, mistä on kyse. Ja sitten vielä parempi, jos vielä pystyisit poistamaan ongelman, niin kaksi kertaa parempi. Mutta se on niinku hyvä lähtökohta, että sitten kun tavallaan just tiedostaa, että okei, että tässä on varmaan johtunut, niin silloin on vielä helpompi sit itsekin just korjata sitä, kun tavallaan tietää, että mitä mun pitää tehdä, jotta. Mutta nyt kun niinku tavallaan tässä kun oot polkenut, niin tosiaan noin hartian ja kyynärpään ikään kuin linjaansa tai asentoonsa asettaminen tai näin ehkä oli tässä se niinku avainsana. Joo, joo. Ja näin ollen, kun oli vähän alussa puhetta siitä, että mielellään kuulet vähän vinkkejä ja neuvoja, että mitä sun pitäisi tehdä, että sun polkeminen olisi ikään kuin vielä parempaa, niin mä en varsinaisesti näe mitään sellaista, mitä sun olisi niinku tarvetta sillä tavalla tehdä, että ihan niinku mitä nyt varmaan kohtalaisen moni jo muutenkin tietää kautta ymmärtää, että vaikka se, että vahvistaa keskivartaloa, niin ei se ikinä huonoa ole. Plussaa se on. Ja se, että on hyvä liikkuvuus lantion seudussa ja jaloissa, niin ei se huono asia ole. Se niin kuin on aina semmoinen, mitä voi neuvoa jokaiselle. Mutta en mä näe mitään niin kuin varsinaisia ongelmakohtia, mihin sun niin kuin olisi pakko kiinnittää erityistä huomiota tässä, että tämä niin kuin toimii ihan kyllä niin kuin tähän käyttötarkoitukseen, mihin sä tämän asennon haluat, niin tämä on ihan niin kuin pätevä näin. Ei ole mitään sellaisia erityistarpeita kehittää tai no, tämä on kuule mukava kuulla, ettei muuta kuin kovaan käyttöön. Joo, siis nimenomaan näin, ja se, mistä me nyt vähän jo puhuttiin sitten tuossa välillisesti aikaisemmin, niin sekin on sellainen, mikä tavallaan sitten parantaa tosiaan mukavuutta pyörän päällä, että mitä kovemmaksi kunto kasvaa, sen kovempaa pystyy polkemaan, ja se kovempaa polkeminen itsessään mukavoittaa vielä asentoa, kun jalat kannattelee asentoa enemmän ja voimakkaammin. Mutta ne tosiaan, jos niinku sanotaan, että mistä mä nyt niinku koostaisin, että se hyvä asento rakentuu, niin se ensimmäinen on tietysti se, että jalat pyörii hyvin, mutta tässä nyt ei ole mitään niinku nykimisiä tai heilumisia tai epämääräisiä liikkeitä sun jaloissa, vaan se on semmoinen
hyvä tasainen linja, jalka liikkuu ylös alas niin kuin pitääkin, ja se ei myöskään lähde heiluttamaan sua lantiosta, vaan sä istut tukevasti ja stabiilisti lantiosta. Joo. Niin se puoli on kunnossa. Seuraava on sitten niin kuin, selän muoto, ja se on jokaisella tavallaan eri se, että mikä on kenellekin sopima, mutta nimenomaan se, että sä et joudu jännittämään selkää, vaan sä pystyt olemaan rentona ja se pysyy siinä helposti siinä samassa asennossa jännittämättä. Niin se on se olennainen, se on tässä mun mielestä toteutunut, että sä on joutunut sitä vitkuttelemaan tai venkslaamaan tai suoristaa tai koukistaa, vaan se on tossa ja se on hyvä niin. Sitten on lapatuki, joka sulla on hyvä. Toki nyt kun tää on kohtalaisen pysty tää asento, niin se onkin toteutuu helpommin, mutta sulla ei valahda selkäranka tänne lapojen väliin, vaan se on hyvin tossa lapojen välissä se ranka. Eli se, että jos se valahtaisi, niin tää just noin menisi tonne, mutta sulla on koko ajan ollut se hyvin siellä keskiasennossa. Ja sitten asennon seurauksena myös niskaan ei tule voimakasta kääntöä, eli niin, että sä joutuisit tekemään mitään tämmöistä, vaan se on aika neutraalissa asennossa se niska. Ja sitten kun ne hartiat on tosiaan rentona, ja tästä tapauksessa kyynärpäät on sitten vielä vähän niin kuin tuolla, niin sillä meillä on se paketti kasassa. Ja nämä kaikki tavallaan mun mielestä toteutuu ilman, että sun tarvii tehdä mitään erityistoimenpiteitä. Pirun mukava kuulla. Ja sehän on sitten jää nähtäväksi tää käsihomma. Mutta niin kun tässä on niin kun monta kertaa saanut aha-elämyksen, niin se on milleistä tai senteistä jopa milleistä kiinni. Kumminkin se oikea ajoasennon löytäminen. Ja sitten sen muistaa ja jaksaa pitää siellä pitkällä lenkillä. Kyllä. Luotan, vahva luotto siihen, mutta sen näkee sitten ekalla lenkillä. Ei turhaan sanota siellä Kivelahden pyörähuollon bikefitin sivulle, että ota pyyhen mukaan. Joo, kyllä. Tässä niinku ihan lämmin tulee, kun on kampea pyörittänyt. Kyllä. Huh. Joo, sitten tosiaan, ei tule jotain mieleen, niin saat pyörän selästä pois, niin otetaan mitas talteen ja yes. Katsotaan vähän vielä. Nyt se olisi sitten bikefitting tehty, loppubriefiä vaille valmista. No näin se olisi. Yes. Sitten näen sitten parin kuukauden jälkeen sitten mahdolliset valitukset perään. mutta muuten. Joo. Eli käydään läpi tosiaan, mitä meidän mittakuvaa tulkitaan. Joo. Eli ensimmäinen olennainen asia on se, että mitä otetaan siihen kohtaan satulaa, joka on 80 mm leveä. Sen takia meillä on tämä. Joo. Ja jos ei tai kun tollasta ei ole, niin kotona voi käyttää työntömittaa. Tai sitten ihan mittanauhalla, satulan alareunasta alareunaa, joo, mittaa sen 80 mm leveen kohdan. Merkkaa sen satulaan, niin kaikki mitat tulee sitten siihen kohtaan. Yes. Ja satulan korkeus löytyy tuosta mittakuvasta. 793 keskiön keskeltä satulan yläreunaan. Eli käytännössä mitataan keskiön keskeltä satulan yläreunaan. Joo. Noin, 793. Sitten seuraava mitta, joka nyt on sitten vähän haastavempi, mutta ei mahdoton sekään, 210. Paljonko satulan tämä 80 mm leveä kohta on keskiön takana. Joo. Eli joko luotilanka satulaan kiinni ja langasta keskiöön, tai sitten sen takapyörä kiinni seinään, seinästä satulaan, seinästä keskiöön, ja erotus pitäisi olla se 210. Yes. Sen jälkeen kun satulan paikoillaan voidaan säätää tanko, eli tanko säädetään suhteessa satulaan, niin sen takia satula pitää säätää aina ensin. Kokonaispituus, ja nimenomaan tämä on nyt tässä sun tangossa vähän haastava, koska se riippuu vähän mihin kohtaan tämän mitan ottaa, mutta mä otin sen nyt niin, että se tulee tuohon ikään kuin mistä tämä, sanotaanko sitten, peukalo etusormi ote loppuu, niin siitä semmoinen pari senttiä vielä ulospäin. Niin siihen pitäisi tulla se 730 milliä ja pari milliä tai 3 milliä päälle. Eli tohon noin 733 ja tohon noin 733. Ja sitten nämä se viimeinen mitta, paljonko tanko on matalemmalla kuin satula, 15 milliä. Tässä sama homma.
lattiasta satulan yläreunaan siihen 80 mm leveen kohtaan ja sitten tähän samaan kohtaan tankoa yläreunaan, niin erotus pitäisi olla se 15 mm. Ja näillä neljällä numerolla niin meillä on koko pyörä käytännössä säädetty. Se mitä me tarvitaan vielä, jotta se olisi vielä vähän tarkempi, on sitten tämä satulan kulma, mitä voi käyttää sitä vatupassia tai kirjaa tai ihan mitä vaan, millä sen mittaa. Nythän meillä on se hyvin lähellä vaateria se satula, 0,2 astetta nokka alaspäin. Näin tarkasti mun mielestä sitä ei kyllä tarvitse mitata ja säätää, vaan nimenomaan katsoa, että esimerkiksi sun tapauksessa, että se on vaaterissa. Joo, ja siitä vielä hieno säädät sitten. Joo. Tarpeen tullen joko ylös tai alas nokkaa, riippuen siitä, onko liikaa painoa jalkovälissä vai käsissä. Joo, joo. Mutta joo, niin tällä lisäsäädöllä tai mittauksella vielä, niin meillä on käytännössä koko pyörä sit säädetty. All right. Kuinka paljon nää nyt alkuperäiseen muuttuu? No nythän ne ei hirveästi muuttunut. Satula nousi sen, joo, sen vähän... Tai no, se on merkittävä muutos toki, että 13 milliä nousi satula. Sitten muita muutoksia ei käytännössä tullut, tai sitten joo, satulan kulma muuttui siis, että kun sulla oli se nokka vähän alaspäin, niin se muuttui vaakatasoon. Ja sitten oikeastaan oli vaan vähän se, että miten sä itse istut pyörän päällä, joka muuttui. Ja toi oli niin kuin iso juttu toi. Niin se oli melkein se isoin, ainakin niin kuin kämmenien. Kyllä. Osalta varmaan. Joo, joo. Ja eli joo, kyllä. Satulla nousu, kulma ja sitten ajoasento. Joo. Mutta eipähän noihin kuule tuolla yksi osaa kiinnittää huomiota. No tämä on se, niin olemme oikeassa paikassa. Joo. Että sehän usein on, että vaikka sitten 6 tunnin päivänmatkan aikana kerkeää miettiä ja keskittyä kaiken maailman asioihin, niin se voi olla nimenomaan niin, että ei näe sitä olennaista, hankala on itseään niin kuin kyllä, katsoa. Kyllä, kyllä. Mutta nyt kun mulla on niin kuin duden säädöt tuossa kunnossa, niin mähän saan tuosta niin kuin sitten mitoituksen mun muihinkin pyöriin, graveli ja muihin. No joo, valitettavasti se ei ole ihan niin yksinkertaista, että kaksi olennaista asiaa, niin pitää melkein olla sama tanko, jotta sen voisi käyttää muihin pyöriin, varsinkin kun sulla on noin niin kuin... Joo. Erikoismuotoinen tanko ja sitten toinen hyvin olennainen osa on just se käyttötarkoitus. Eli jos sulla on muitakin pyöriä, millä sä teet niitä koko päivän pitkiä matkoja, niin silloin ehkä voisi samalla tangolla, mutta heti kun käyttötarkoitus vähän muuttuu, niin silloin mitoituskin voi muuttua aika selkeästi. Eli joka pyörälle oma mitoitus. Tavallaan joka pyörälle oma mitoitus. Et sen verran ehkä voi nimenomaan ajatella, että jos on just sanotaan graveli ja maantiepyörä, mutta käytännössä niillä ajaa täysin samantyyppistä ajoa, niin silloin niihin voi kyllä säätää saman asennon. Tuleeko mieleen jotain, mitä tässä puhuttiin tai käytiin läpi vielä, mitä ei vielä tullut puhuttua? Ei, mutta minä kysyn sitten, kun se tulee mieleen. Kyllä. Näin saa ja pitääkin toimia. Joo. Eli mä lähden ruuvailemaan dudemittoihin tästä sitten. No se olisi nyt se viimeinen vaihe enää. Ja ehkä ennen kaikkea niin ruuvaamaan nyt sitten sitä kyynärpäitten asentoa sinne pääkoppaan että se ei lähde karkaamaan se kaikki paine sinne ulkosyrjällekään. Hei, suuri kiitos Anders tästä. Tuo oli ihan loistava juttu. Niin mä lähden tosissaan pikkuhiljaa tästä kotiinpäin valumaan ja ruuvaamaan duden kuosiin. Löydän sähköpostista mitat ja videolta ohjeet. Kyllä. Homma lähtee rullaamaan. Ja toivottavasti tosiaan, tämä on vielä parempi juttu sitten, kun tosiaan pääset omaa pyörää kokeilemaan. Ja toivottavasti toteet vielä, että ongelma on poistunut. Ja nyt kun ilmeisesti ei vielä ihan kausi alkanut tähän hommaan, niin mä alan vakavasti miettiä, jos mä toisin sen mun greilini tänne. Joo. Niin katsottaisiin sekin kuosiin kesää varten sitten. Me palaamme asiaan siis. Joo. Joten ei muuta. Mä irrottelen noin tosiaan nyt sitten,
saat ne takaisin mukaan, niin, vaikka joo, mielellään pitäisin ne täälläkin, itselle. Mutta. Yes. Mä menen pyörähtään suihkussa, niin sitten otetaan hommaa vielä haltuun. Yes, se on moro. Just tuosta töistä lähdin ja tuosta Pyhäjärven kautta sitten koukkasin kiertämään tätä työmatkaa niin kotia päin. Tässä välissä olisikin sitten hyvä juttu tehdä se loppubriefi, minkä lupasin. Niin tässä se nyt tulisi. Tästä on nyt noin 2 viikkoa, kun olin siellä Andersin hoivassa Kivenlahden pyöräkulmassa. Tuntuu säädöt olevan konkelissa kohillaan, koska aika nopeasti on huomannut ne tulokset. Niin pelkällä niin kuin satulan säädöllä niin, ja ajoasennon muutoksella itse niin on liki selättänyt käsien ja sormien puutumisen. Eli ennen ajettiin vähän kyynärpäät ulkona, joskus vähän enemmänkin, jolloin niin paine tuli tonne ohjaustankon tuppeen tuonne ihan ulkosarjalle. Nyt tein kyynärpäät vähän lähemmäksi tuota kroppaa, niin se tuntee hyvin kämmenessä, että se paino jakautuu tasaisesti koko kämmenelle tuohon tuppeen. Niitä mä oon tässä yrittänyt tutkailla. Ja samoin tietenkin niin kuin hartioiden jännitystä, että yrittää pitää kädet ohjaustangossa mahdollisimman rennosti. Mutta eipähän tässä oikeastaan voisi kun suositella tuota Kivenlahden pyöräkuntoa. Ja kelle? Kelle sitä suosittelen? No, jos sä vähänkin yrität tavoitteellisemmin pyöräillä, oli sitten kyse niin kuin ihan ergonomiasta tai aerodynamiikasta, että tarvis vähän päästä konkelilla lujempaa polkemaan. Tai sitten ihan tämmöstä bikepackin touhua, että on vähän pitempää matkaa edessä. Mutta ehdottomasti suosittelen siis, että jos on jonkin sortin ongelmaa siinä pyöräilyssä, niin heti kun siihen tulee ylimääräinen silmäpari ihmettelemään sitä sun ajoasentoa ja kuukkuilemaan, niin vastauksia löytyy aika nopeastikin. Ja sit mikä siinä just on tossa bike fittingissä se oleellinen juttu, on se, että siinä pystyy niinku lyhyessä ajassa testaamaan hyvinkin erilaisia, mitä sä et pysty sit tällä niinku yksiksessä tekemään. Et siellä on vino ohjaustankoja ja vino erilaisia satuloita, niin siellä pystyy testaamaan ennen kuin tekee ostopäätöksiä. Yes. Ja itsehän mä sain toki fillarin mitat sieltä. Ja isoin huomio ehkä itselle oli se, että mä aina satulan tuon kulman niin kuin silmämääräisesti laittanut. Ja sehän on vienyt mua vähän harhaa. Ja kyllä se piru pitää vatupassi kaivaa tuosta kaapista ja sitten noitten mittojen mukaan säätää satula oikealle korkeudelle. Ja se tarvii tehdä vähän niinku aina satulaa vaihtaessa, koska nythän mulla on niinku nudessa kiinni vähän tämmönen talvimallin topatumpi satula, ettei pääse kylmä hyipimään tonne eturauhasen kimppuun. Yes. Ja jos sulle tulee fillaria enemmänkin säätöä, tarvit stemmiä, ihan mitä vaan varaosaa, niin Kivenlahden pyörähuollosta saat senkin. Ja ne vielä asentaa toki sen sun puolesta. Säätää sun pyörät säätöihin ja laittaa vaihtokapulat paikalle, niin pääset sitten polkemaan ehdalla konkelilla. Yes. Mutta hei, kiitos että katsoit tämän videon. Ja todellakin toivon, että tästä sait monta vinkkiä sun oman fillarin säätöihin. Ja ainakin iso vinkin, että mistä sitä apua saa. Mä jatkan tästä konkelointia kotia kohti ja palataan taas sitten seuraavalla videolla.